Hyvää päivää kaikille, me jatkamme täällä tätä. Ja mitä suuremmalla todennäköisellä me ollaan upattu tää yöllä? No mä sanoisin mun Minecraft-videos hyvää päivää, mä uppasin sen 10 aamulla. Joka tapauksessa. Joo, noni. Joo. Mikä sä haluut? Mä haluun lelu aika... Mikä kometta tuolla on? Missä? Sininen. Cosmic. Ai siellä on se juoksukilpailu. Hyi, en halu sinne ikinä. No voi vittu sanoa. Ei paljon kiinnosta. Headset on ihan epävinos. Mitä? Eli se on ihan hyvin sillä. Hei, onks tää nyt se mitä mä kuvittelen? Jos tää on, niin tää on ihan hauska. Mut jos tää ei oo se, niin tää saattaa olla hauska. Se on se, missä pitää kerää niitä kolikoita sen Marion päältä. Tosta. Oi. Mario Luigi. Vaatii, toi oli Mario tuolla toiselta puolelta. Se oli oikeen väriin vissiin silleen toisinpäin. No. Kuulosti taas, että mä tajusin jotain mun päälle. Joo. Mitä? Älä kuole nyt. On sulla aika hajottava. Mitä sä sanoo? Jaha. Aha, okei. Okay. Eli toi on the badass. Toi määrä, mitä täällä tapahtuu. Noutissa! Joo. Lentäkäämme. Oho. Yli galaksi. Tai oikeastaan planeetta. Et mä kuolla. Hei, tää on hauska. Mä muistan tän vielä jotenkin. Ehkä. Tässä piti porailla. Ai toi on tolla. Mä katsoin, että se on ruuvi. Mä katsoin, että toi oli ruuvi. Mitä? Okei. Okay. Mitä vittua? Se on sniperi. Miten noit voi väistää? Ei mitenkään. Nyt se kuolet, jos se meet on. Hyppää yli. Voiko se hyppää? Ainakin väärä aika. Mä olisin osunut siihen. Hui. Mä näet on enemmän mitään. No ainakin tulee vähän vaikeustasoa, kun on 1 HP. Niin. Muutenkin ihan kauhea tällaisissa kohdissa. Oi, tää piti ruuvata. Se piti takaperin hypyllä. Pitikö? Minusta toi ruuvattiin tuolta toisesta päästä. Mä en edes yritä tappaa tuota. Joo, no ihan turhaa. Mä en ala... Oi, rahaa. Tää nyt massi. Messi. Ja mitäs nytkään? Ruuvi. Nää muistin oikein. Minä olen aika hyvä tässä pelissä. Olisikohan se voinut saada long jumpia? Eikö se tuolla ihmeen... siis sen ihmeen takaperin jumpia? Muutan tän ensin. En mä usko. Niin no se on näköjään noin korkea. Se näytti, että se on lähempää. Ja olisiko tos ollut silleen... Miks toi olis sit enää kukaan ruuvannut tot ja silleen... Jos se no niinpä. Ai tää tuli tähän. Hei tuolla olis... En mä halua. Ihan sama. Onks tuolla nälkä vai ei, niin mä lähdetään pois. Me ei ruuvita sitä. Ja... tässä piti kerää nää. Muistin, että tässä on sulle... Niin kuin ei tässä ole komeetta, niin niitä tarvii kerää. Oi! Joo. Älä! Oi! Mitä? Mela on. Mitä? Miksi mä en saanut sut? Voi vittu. Nyt kuolit. En kuollu. Mitä vittua? Mä pidin tot paikallaan. Sä osuit minuu siihen systeemiin, niin sä hyppäsit. Okei. No onneksi tässä ei... Tästä ei tarvi olla... Joo, voi vittu. Okei. Okei, minusta tuntuu, että mä pidän vaan silloin, kun sä sanot. Joo, eli et koskaan. Koskaan. Tää menee ykkösellä tälleen. Tää on selvä. Ihan hölmöä silleen, että oot kakkospelaaja oikeesti tarvi ikinä. Ja näitä ei vois pitää, mitkä on vaikeampi. Niin. Niin. Olis olla vakava näinen. Niin. Et varmaan huomannut, et vaan... Jos mä olisin sanonut... Ei kun, mä sanoin. Mä sanon tääkö kaikki väärin tänään. Ihan... Kaikki vituiksi. No, joskus täällä... Tehtaa käy myös näin! Mistä mun tähtään ei saa? Mä tiiän. Piu! Mitä helvettiä, tää ei tottele nyt. Noni. Koska se ei ota sit signaalia tosta. Joo, mun pitää sit suoremmas. Tälleen. Laitat sen suuhun. Okei. Okay. Toi kuulosti ehkä... Ihan helvetti. Hei, voisi mennä ruokkimaan sit helvetin lumaa. Ihan sama. Mikä siellä on? Tallennetta. Nyt mä otan tän pois suusta. Joo. Hyvä suunnitelma. Hei nyt tonne! No ku en mä haluu. Mä haluun nähdä mikä se vikapaikka mikä aukee sinne. Avaa se! Bonefin Galaxy. Mikä toi on? En mä tiedä. En mä tiedä, mä menen siihen Hungry Luma juttuun.
Mikä Angry Luma? Eiku en mee, koska sit mä en kuitenkaan... Mikä vitun Angry Luma? Mä menen tänne. Koska jos mä meen sinne, sit mä en kuitenkaan saa niitä Starbitteja tarpeeksi. Mikä tää? Tää olikin negatiivinen asenne. Eikun, itseasiassa mun piti sanoa, että ainakin positiivinen. Mä en sanoa tänään, kun oikeesti mitään oikein. Mikähän tää on? Kataguak. Jos tää on joku lentojuttu, niin... tää on ihan eri paikas kuin se itse galaksi. Eiku, ai tää on tää. Mut mä en tiedä, mikä tää on. Tää nyt mä muistan. Haha. Tässä piti noitten ankkojen avulla lentää aina seuraavaa paikkaa. Tää on ihan hauska. Tää on hauska kautta, paska kautta, semi mukava. It's time to die. It's time to block your cock and chew it. Joo, ei ehkä kuitenkaan. Mä en edes yritä tuhoa näin. Jes. Mä en edes yritä tuhoa näin. Hyppää. No. Ai sit pääsee tolle. Joo, huijataan. No mä ootin, että se... Itseasiassa kaksin pelillähän me saadaan menty tässä semmin helposti. Koska siinä aina pitää ottaa se oikea kohta, mistä sä meet. Ja me voin pitää aina paikallaan sit. Niin. Pitääköhän näy tehdä jotain? Lentää tonne ylemmäs. No. Heitä! Lataudu. Noin. Noin. No. Heitä! Nappihan se siellä. Aha, sit ei ollut mitään hyötyä. Jee. Ei toi Persmäkikin loppupuoleen väliin. Persmäki. Tonne! Se. Mene nopeemmin! No, en. Nopeesti. Älä hypi. Kyllä. Joo, en mä hyppinyt. No, älä hyppytä Mario. Mario-veljekset. Kuole! No. Hyppää sen päälle Persmäkille. Mä yritän potkia. Pää irti. Mä haluan sen toisen. Tulee perinteisesti. Niin löit kasseille. Tää on niin hirveen sekavan näköistä välillä. Hei, toi jätkä pitää saada tänne. Mä huomaan. Älä tee näin mulle. Helvetin ankka, mikäli oottaa. Sun pitää kiinnittää sen huomioon, se ei tuu muuten tänne koskaan. Joo. Tulepas tänne, poika. Paskiainen! My boy. Boy. Oi! Noni. Seuraava kohta. Täältä on aika paljon Starbitteja. Mä haluun tän toiselle puolelle. Mitä? Itseasiassa tästä sun pitää mennäkin seuraavaksi. Mä haluun tuhota. No ei sulla on mitään. Ja tästä pitää nyt houkutella täältä sellainen, jota tietä pitkin. Nähtävästi. Ai tää on ihan tämmönen official. Haluun tehdä tälle jotain epämiellyttävää. Mut. Se kuulosti ihan hyvä ja näytti paremmalta. Tähän on kilometrin reitti. Siellä. Oho, potkaisen vahingossa mikki. Perää. Tai hetsi. Tule. Kuuluukohan tää ääni enää? Kuuluu, noni. Ai, meni äkkiä! Tule! Väärä suuntaan! Ja sä raiskaan. Ja sit menetti ihan hirveästi HP:ta. Nyt paskia tänne. No! Oh. Aha. Erää. Noni, tule. Tule! Toi on ihan helvetin tyhmä toi ankka. Niin, noin tässä Sunshineissa paljon älykkäämpiä. Sunshineissa on kyllä ärsyttävämpiä, koska ne on älykkäämpiä. Niin. Ja niitä on paljon enemmän noin. Aina kerralla. Mitä? Niitä on paljon enemmän aina yhdellä kertaa. Mitä saanko siinä vaihtaa puolen ilman, että kuolee? Nähtävästi. Ei tästä ainakaan heti kuole siinä tapauksessa. Ja täältä ei voi kuolla ollenkaan. Mitä helvetti? Toi piti tähän houkutella ja sitten... Joo, ja... Ja tää on vissiin viimein paikka. Mitä helvetti? Mä en muista. Okay. Tää on itse piti mennä mehiläispuvulta tonne. Niin no ei kai, kun millään muulla ei pääse tuolla. No ei kai. Myyrä, tapas se! Mä muistan näin. Mä muistan miten. Et menet instaan tappaa oikealla tyylillä. No niin, eiks täältä pitänyt vedet ensin ottaa jostain? En mä tiiä. Hei, mä vihaan ne. Mä en halua tappaa edes niitä, koska... Octogumba. Ei, kun en mä tiedä, oliks se noitten nimi. Ei, ne oli niitä, nyt kuolle. Eikö et kuollu? Ruota, pitiks nää? Ne oli sinikeltaisia ne Octogumbat, ei ne ruotsalaiset versio. Niin, tai sit mä menen tänne ja... Täällä ei mitään. Hei, mä haluun vielä ton viimeisen ottaa, koska se on kuitenkin joku... super bonus. Aha. Niin, no sä oot kaksi lisää. Okei, mennään. Mihin tässä nyt oikein pitää mennä? Sä oot pyörittänyt niin paljon, että mä en enää taju. Ai, sä pitää lentää täällä tonne tornin päälle. Aivan. Morska. Eihän se helvetti edes yllättänyt. No ei sitten. No mihin... Kuo! Nyt
minulla alkaa jo vähän... Ekaan hyppäät siitä, itse wall-jumpaat siitä ja sit pääset tonne. Sit saattaa päästä. Paitsi tarvii olla suorassa. Se heittää taaksepäin ja sit... Ai niin no... Mitä? Ekaan pitää wall-jumpaa. Sit sen jälkeen spinnaa sinne päin. Ei melkein meni. Mä ootan, et se oikein sanoo. Ah, liian... perseellä. Ei. Nyt varmaan pääsee, jos sen wall jumpin saa tehtyä heti. Noni. Noni. Mut mitä tää nyt on? Nyt long jumpaat tonne. Yes! Noni. Mut mulla ei oo mehiläispuku. Meneeks noista läpi heti? Okay. Koska täältä ei saa mehiläispukua. Aha. Okei, kyllä täältä siinä tapauksessa saa. Me tapetaan kaikki. No se on kaikkein paras tapa Marjossa. Veikkaan, että ne myyrät kun tappaa, niin... Double kill. No tapetaan kaikki, ei tässä mikään kiinni. Tapetaan ihan kaikki. Laita se nauttimaan se. Nonne. Oh. Hei, mä otan tän. Tuo tankka ei voi tappaa. Hei. Se on toinen myyrä. Myyrä. Paskia. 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 Nonne. Hei, tässä on jotain. Nonne. Ankka! Perus. Ankka! Tule. Ankka tulee. Noin. Ja nyt tonne voi, ei varmaan riitä bensa. Ei riittänyt bensat. Okei, houkutelma tää. Ankka! Tule! Ankka! Okei. Kii! Me päästiin tänne nopeemmin ilman tät. Niin. Me ollaan liian hyviä. Oh. Mä oon liian hyviä. Joo. Eikö se lataudu myös tässä? Joo. Tuolla on tämmönen etykkää. No ei kai. No joo kai. Ai niin nää liikkuu. Me ei oo mitään. Voi meise. Tästä täytyykin lentää paljon. Niitä... Välttämättä tarvii niinku lentää yhtään. Long jumpilla mä vaan päässyt tän kokonaan ton kohan. Niin. Ton ois itse asiassa saattanut päästä ilman tota, kun ois tarpeeksi nopeasti vaan hyppinyt. Vaankohan se ohjelmoitus sieltä tippuu pakosti, et siinä ei oo aikaa hypätä. Joo. Voi olla. Voi olla. Tai saattaa tarpeet olla, että ei oo. Niin no, Ville ei ole ohjelmoinut, niin ei se voi olla hyvä. Ja nyt tää jakso on mennyt vissiin jonkun... No ei kyllä kovin kauan. Vet vielä yhden tähän. Okei. 50 okei! 500 okei! Ai se oli 500. Ai niin markka aika. Markka... Mihin mä menen? Mä en tiedä. Mä... En mä halu tonne. Mene menen sinne. Tää on joku kamala, mut ei haittaa. Nei siihen... Joo. Se oli selkeästi se. Kamala, Jaha. Ennen kuin ruvetaan selostaa Vesperia, niin on pakko käydä suihku. Joo. Ei pysty olemaan yli niin kuin 2 tuntia istua paikallaan ja selostaa, jos on ihan superpaskaa. Kehän tää on oikeesti? Mä en muista yhtään. Joku ihan... Ei mitään havaintoa. En jaksa puhua kelle. En puhu niille. Ei ole tarvikaan puhua. Jaa... Vihaan näet tälläsi. Viha... Ei, vihakentti. Vihakentti. Ei, bossi. No, yllätyitkö ihan sikanaa, kun se oli joku kingfi jotain. Mulla pitää hampaat pistää paskaksi. Sun pitää vaan heittää niitä kuoria ja se kuolee. Oho. Kuori. Itä paitsi se ei yritä syödä sinua. Se vaan menee tuolla. Sit sieltä Nutsukin takaliipasimesta jarruttaa. Kyy. Hei, ilmaa. Mistä musiikki alkaa? Kato taas. Oi! No tää on joku bossin musiikki, en mä tiedä tarkemmin. Kolko tuolla nyt? Tää taas olla muuten siihen Bouldergeistis. Niin tais. Joo, mä en edes tiedä, mä vaan sanoin. Niin tois. Ja... Ohi meni. Vittu, miksä se meni? Pyörä. Voinkohan mä tehdä tolle jotain? Siis jos sit voi pitää paikkaa. Ei, tuolla on hakeutuva. Okei. Okay. Onkohan tässä peruset 3 osumasta? No, tää on Nintendon peli ja tää on videopeli. Niin se on 3. Oi, onneksi tuo hakeutuva. Se on punainen. No joo, no Mario Kartissa nää osuu useammin nää vihreät kuin punaiset. Oi, tuolla on tolla. Life's Room, melkein sillä tekee tarvin. Varmaan ihan sairaalassa. Menee se osussa. Jarru. Jotti! Mitä melaa? Joo.
Aha, pituus. Aha. Ui. Sehän... tapussa kuorissa. Tai kuolleet kalamissille. Mä voin hypyttää sinua! No ei kai. Mistä tulee? Mistä tulee? Se sen monsu on. Mä en oo siistiä, että ne tulis vastaan. Noni! Sinne meni! Ei se kuollut kolmesta. Se kuoli kolmesta. Se ei kuollu... Nyt se varmaan pysähtyy ja räjähtyy. Aa, se ei kuollu. Ai joo, se kutsu lisää näitä paskeja sen. Josta ei oo mitään hyötyä. Sille. Niinpä. Jotka mä oon nerokkaampi kuin joo. Mä menen tarpeeksi lähelle, kun mä heitän. Jo vielä lähikseen, niin saa varmaan hit joo. Näin. Ne paitsi, että saa itteensä varmaan. Tuo punainen. Loppuu taas happi. Sun ilmaa. Loppuu taas happi. Voi olla kertaakaan vielä hukuttu tän jakson aikaa. Otan tuolla rahaa! Tuolla olitko. Missä se ite monsu? Mennään vähän ylemmäksi. Heti kun näet sen ja isket sen puu... Aha! Se tuli paksi. Noho, tuolla punainen. On uusi punainen. Hyvä nää punaiset on mahtavaa. Heti kun näet sen, niin isket vaan menemään. Se on siellä. Noni. Sinne vaan! Muiden porukat tulee ylhäältä. Ja vielä yksi tuosta. Tuosta. Huomasitko sen kilmä? Tuosta. Se on nyt kädessä. Osuut muuten perseeseen. Eiks se kuo? Nyt. Aaaaaah! Ihan perustaista. Eiks kuo? Aaaaaah! Mun pää! Mun par... Ei. Käsi puutu. Pusi käyty. Liikaa on tehnyt jotain. Liikaa on heilutellut kapulaa. Niin. Jos on muovisuojat. Missä se tehty? Mis on tähti? Mä en löydä sitä. Mis on tähti? Puhutaan tää loppujakso tälleen hengästyneestä. Ville, missä tähti on? Mä en ymmärrä, missä se on. En mä jaksa nähty sitä, että meidän pakko loputa tätä jakso tähän. Hyi, tää on liian... Sairas, missä se on? No, ota se tähti. Ei ainakaan tossa. Missä se on? Mä näen sen. La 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 la. Tra la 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 la. Monta tähteä meillä on? 600. Okei. 55. Ei kun 56. 57! Aha. Meillä oli silloin 56, kun sä kysyit. Koska se ei ollut vielä meillä niin kuin se. Joo. Paljon meillä on starbitteja, ihan kun niille tekis jotain. 5236. Painalta. No niin. Yksikään kirjaan ei mene. Yksikään numero mennyt oikein. En tapan tätä. Tuleeko sinne tänne? Hyi, en mä halua puhua sille. Voi olla vähän rankkaa, mutta vedän sinua paksin. Okei. Okay. Mitä nyt tapahtuu? No nyt tapahtuu sitä, että pyörit ympyrää ja tää feidaantuu. Heippa. Pyöri 10 kertaa vielä. 1, 2, 3, 4. Noin. Vielä 2. Noni, hei.